Huomenta vlogiputken kolmanteen päivää. Suoraan sängystä kömmittiin tähän Darling Harborin sillalle paistettelemaan päivää ennen salille menoa. Kävin hakemaan vähän pähkinää ja nestettä. Ja heti kun energiatasot alkaa olla sekunniksi ja pystyy lähtemään, niin menin sinne kalan perässä. Kala lähti jo edeltä. Ja perjantai saa nähdä, minkälaiset hulinat on tänään. Toivottavasti hyvät, vaikka eilen olikin hiljainen päivä. 3 voitollista päivää taitaa olla putkeen, pelkkää vihreätä niin kuin tuossa vieressä näkyy, niin iso downswingi on selätetty nyt kivaa pikku upswingia. Saa nähdä, miten viimeiset 8 päivää, kun täällä nyt on jäljellä, niin menee. Ja tosiaan meillä on liput varattu ensi viikonlopulle Ville Valon keikalle. Ihan hauska vaan, siis mä en ole mikään musiikki-ihminen, niin kuin tiedätte, ehkä ainakin osa tietää. Mun Ville Valon keikalla tuli käytyä Barcelonassa. Ja mä en oo siis käynyt muuten keikoilla niinku 10 vuoteen ainakaan. Ja nyt uudestaan sitten Ville Valo heti vuotta myöhemmin. Eli mähän oon siis tunnustaudun Ville Valon suureksi faniksi. Ja sen takiahan me tänne Ausseihin tultiinkin, että pääsee Valon keikalle. Se oli se oikea syy. Vähän olikin matkaa tähän. Hotellille ei ollut siis salia, mutta niin oli joku yhteistyö Snap Fitnessen kanssa. Oli tällainen 5 minuutin kävely. Vähän seikkaili vielä väärää reittiä, kun ymmärsin ohjeet väärin. Enkä katsonut Google Maps. No niin, sit se on menossa. Perjantai pelit. Tänään pannaan paistia nippu. Your cashew noodle. 100, 200, 400 Texas Hold'em, se olisi paikka. Muuten joutuu vähän nyt oottelemaan. Kaikki omahoihin laiton nimet listaa ja 50 Texuun laiton kanssa nimet listaa. Vähän kun olisi paremmin runannut tuossa alkupätkän Sydneyssä, niin voisi jopa shotittaa sinne 100-200-400. Ehkä se on sitten viimeisten päivien hommia, riippuu miten on pelit mennyt. Kylmää runia ollut, että piti tulla tähän pihalle vähän lämmittelemään. Huhhuh, mitä kyytiä. Enpä yhtään miettinyt, kun sanoin, että voisin mennä shotittaa 100-200-400 peliä. Siinähän noin 10 kilon minibaji, niin eli on se vähän bulja teksua 25 pb:tä hyökätä sinne. No, nyt on sit peli 2-5-10 Omahaa. Mä oon jonkun potin jo hävinnyt tässä aikaisemmin, on pöytää pari tonnia suurin piirtein sisällä. Täällä on tosiaan $1000 maksi sisäänosto tähän pöytään. No, mulla on tonni 200. S388 limppaan, Signe suitti naulan. Sieltä joku lyö 50, mennään multiveenä flopille. Ja floppi on kohtuu kiva. On nimittäin 3 herttaa 8 korkeena. Ei sekö nuts. Chin chin chin. No, voin päästää checkinä läpi. Ei ole mitään pelättävää turnia. Turnia vielä 7. Mulla on edelleen top set. Aivan lockdown. Checkinä mulle. Mä löin 100. Agro Adria maksaa. Tuttu. Aikaisemmin pätki. Mut kippaa. River risti 10. No, floppy check. Mä löin turnin pienen. Niin ehkä se vois laittaa mun ison betsin. Lankko herttää S pilliksi. Siellä jotkut isot pakkarapelit pyörii vissiin. No, mä lyön Saisaan 4-2-5. Agro Adrian smakkailee hetken ja meneekin allin. No, minähän maksoin ihan helmuttina. Sain Agro Adrianin ansaa. Ja hän kääntää 5-7 herttä. No, häntä vastaa, koska tietää, että hän on kykeneväinen tekemään pillejä. Ainakin hänen imagoonsa, tekeekö hän niitä, se on asia erikseen. Ei tarvitse miettiä, jotain muita vastaa. Tuossa pysähtyisin miettimään kyllä tuota riveriä.
että mitä teen, maksanko, ja totta kai noin yleensä maksetaan, mutta jotain ihan kiviä vastaan, niin voisi jopa kipata joskus. Aika vaikeeta se olisi. Sitten mä buttonilt maksan 4456, 3 veinä, loppaan pohjasetti open enderin, saadaan heiluttua flopilta merkit keskelle. S-värin veto kärkikomboa vastaan, mulla on 66 pinnaa equity, ja tällä kertaa se saadaan realisoitua. Sitten mulla on 80 akka jätkä single, naulat avaa, minä kolen bettaan, naulat menee 4 bettinä, preflop, meille jää potillinen taakse. Hän menee pimeänä oolin, mä pääsen pihistämään sieltä sormen välistä kortteja, näen sieltä ensimmäisenä 9 ja 7. Siinä vaiheessa laitan merkit keskelle. Katson, että ihitsi, se onkin vielä toinen 9, no ei se mitään. Hän kääntää siinä vaiheessa 9 auki, mä oon, että voi hitto, ei hyvä. Turni 8, riveri naula kaskulle. Aletaan olla jo aika paljon pöytää sisällä tässä vaiheessa. Sama mies kuin äsken oli S-tavaa, välimaksu. No mua on taas käärmes. 3 vettaa noopista. Molemmat maksaa. Floppi on S-jätkä, pieni rainbow. Mä lyön siihen puolipottia suurin piirtein, muistelisin näin. Hän ottaa. Kolmas kippaa sivaisi, mä oon aika kiva, paitsi jos turni on jotain muuta kuin mulle avaa vaan equity. Ja sieltähän tulee ruutunainen. Jaha. No, ei muuta kuin taatelit keskeä ja toiveet perää, että saisi vielä pienen fold equitynkin aikaa. Ja tuskaillen maksaa ja kääntää esiin Googoon. No ihan hyvä equity on vielä, mutta ei mä osu tälläkään kertaa. Eli lisää kättä taskulla. Joo, sit meillä on vaihtunut 250-20 taas peli. On AGUJI 6 duppeli SP:ssä. Tulee limppejä. Minä lyön pottista 5-5, 3 maksua. Floppi AGU. Kutonen, 3 paria mulle, värinvetopöytää. Mä löin 500-600 pottia. Yksi mistä maksaa, hänelle jää hilut taakse. Turni Blanko 4. Minä laitan loput keskeen, hän maksaa ja riveri parittaa, blankottaa sen 4 ja mun AGU on maalissa. Voittopeli. Seuraava käsi, se on illan iso. Mennäänpä sit vähän tunnelmiin pöydästä, kun Kala otti salakuvaa. We have a chance. We have a chance. Mitä meillä on tää? Paskakongi. Mitä meillä on? Paskakongi. Ihan vitun paskakongi. Hyvät on. Tää on hirveä sivupotti. Kaveri tuossa vasemmalla ministääkin nauloilla. Tero taitaa olla hyvissä. You don't have aces? No, I don't have aces. Aces one suit. Weak suit. Oh my god, five away. Tero on otti padat. Loppi yksi paita, niin tää potti on meidän. No tähän väliin on varmaan hyvä ottaa vähän selvennystä, eli miten tähän tilanteeseen on ajauduttu, kun 8300 on keskellä ja sit mulla on pari sivaria, 1200 ja 4000 sivari. Actioni meni niin, että sieltä tuli avaus, 50 maksuja, minä maksoin putto, niin ne on oletettava tässä. Kolmosen, yksi menee nelonen, sit kolme äijää maksaa sen nelosen. Siinä vaiheessa mä pysähdyn pitkälle tankille miettimään. Siellä oli nimittäin kahdella ja isosti rahaa takana. Mulla on kongit. Ja aika usein tolkuka löi oopista 3 betin. Niin siellä on hyvin S-painotteinen hanska. Niin mä totesin, että toi varmaan noin mun kongit pelaa noit kahta isoa stäkkiä vastaan semihyvin, vaikka onkin räkäkongit. Et kyllä mä lähden painamaan niitä potista pihalle kautta. Voin flipata, ettei se ole sen ihmeempää. Et flippaan sitten niiden käsiä vastaan. Et toivottavasti ne äijät vaan blokkailee toisiaan. No, sit minä menen keskelle ja se ensimmäinen iso stäkki pitkän mietinnän jälkeen kippaa. Ja toinen iso stäkki pitkän mietinnän jälkeen menee keskelle. Ja sitten, tässä on meidän tunnelma, mitä sitten tapahtuu. Seven.
Harry generally wins that. Two pairs. Seven, six, seven jack. Always looking really good. Okay. See? With a pair. Yeah, it is. Up and down with a pair. And I guess see what it was. So I saw the flop and go, Harry generally wins that. Chop, that's chop. Exactly right. And then it's roller. Mä näen seuraava puoli tuntia selvitellä sitä pottia. Okei, okay, we tick. Wait. We kick. Sitten me ollaan eksitty 6V-nä flopille. SP, kuka ei osoittanut pre-flopissa mitään aggressiota, niin liidaa alle potillisen. Yksi mies on oolin. Muut kippaa tuo kivattuna mulle. Ja laskeskelin päissäni, että tarvinko mä jonkun 36 pinnan equitin hänen rangeen vastaan. Mun tuplakutari takavärinveto kombolla. Silleen, että ehkä voi sen saada. Mutta en ole kyllä yhtään varma. Hän on kuitenkin ihan solidin oloinen, ekaa kertaa pelaan hänen kanssaan, ettei voi tietää. Mut. No, mä päätyn pistämään merkit keskeen ja turnii heti 8. Merkit tänne. Joo, no sit itse asiassa, kun sen kanssa jauhettiin ja oli ihan hauska ilta muuten, niin sit selvisi, että eihän nyt niin solidi peluri ollutkaan ja on ihan niin kartalla pokerista, mitä mä siis siinä vaiheessa taas luulin. Nyt menee muuten toi kolmaskin poliisi. Jaa. Mut joo, ei hän ollutkaan niin solidi peluri. Niin sitä vaan tekee vääriä olettamuksia. Hän siinä meni 2-3-4-5 hanskalla sisään. Ja sitten ei ollut tosiaan hänen havaintoa pinnoista, mitä se oli mun hanska vasten. Sitten tulee ihan pelattu hanska. Häri limppaa mun oikea, että mä oon GUGUJT duppeli. Minä löin 7-5. Sieltä SP 3 bettaa. Paisti kalon kaveri. Häri ottaa, minä otan 2-30. 700 potis. Floppi S akka pieni, mulle väri. Keskisetti, takavärinveto, kutari. Hän painaa siihen melkein potillisen. Tekee mieli oksentaa siinä vaiheessa. No, ei muuta kuin maksu. Turni, keskivertoo parempi. Kallellakin vähän värähti siinä vieressä housuus, kun se näki sen turnin kuninkaan. Ja hän check. Itse painan siihen pienesti, lyön 900. Pihu ottaa tuskailumaksun, on värivetoboardi. Ja mikäs mukaan riveri kuin pikku pata. Just näin, niin. Pihu ottaa sellaisen Hollywood-maisen checkin. Ja sit on tietenkin itse mielessäni jo käytännössä sököttänyt perässä, mutta haluaisin vähän nähdä, miten se reagoi. Mä siis mietin sen aika pitkään lähinnä, että lyönkö mä siihen jonkun pienen induusserin. Että jos hänellä on ne ässät ilman väriä, että hän voi maksaa tai hän checkraceaa pilleen. Mietin sitä, että onko hän sellainen checkrace pilliherkkä jannu. Ja sitten ehkä minuutin jälkeen totesin, että ei hän ehkä oo. Että ei pysty. No, otan checkback. Ja hän näyttää nutsit tietenkin. Mut aika paljon halvemmaa selvisin, kun tossa kädessä olisi voinut tulla vahinko aika paljon enemmänkin. Tänään pöydässä sisällä 4200, pöydästä ulos 5600, eli profit 1400 aust. Eli mikä se sitten on, 800 euroa tai jotain. Pelihän on tosiaan tosi paljon pienempää, mitä se aina tuntuu tuossa pöydässä, kun 0,6 voi kertoa noin aussidollarit. Niin. Peli pelaa aika paljon pienempään kuin. Mut hei, se oli tällainen video. Jos tykkäsit videosta, paina tykkää ja ota kanava seurantaa ja muuta kuin nähdään. Se on moro!